umbrella. Elaa. Mikä vittu on punainen? Hei Venä, hei, Ville pelaaks enää Vovii? Oi vittu makeet. Vittu mä saan tähän kaverille, joka pelaa Vovii. Sony homma saatana vittu. Pelaat säkin? Voi Sony homma vittu saatana. Se pelaa Vovii. Pelaat sä? Toi se vastaa. Hei Venä, mulla on Uppiksenkin numero. Uppiksen on makea tyyppi. Ja Venä. Ja nyt Uppiksen homma ja vasta. Sitten 2101. Venä. Nauhoita vielä, mä saatan Uppikselle. Se on Uppsider, se nimen tyyppi. Nyt tosta Uppis. Hei Ville, mä tiedän oikeesti. Sitten kun mä näen seuraavan kerran unta, niin sit mä näen tän unen. Nyt mä soitan Uppikselle. Vittu siihen homo vastaa. Homo! Kuka vittu toi on? Kato. Olli saatana homoa. Haluatko nähdä kun Simo kiljuu? Joo. Uppi saatana, auta mua! Vittu eläin, pitää sakata. Älä vittu! Se uijasko omassa kusessaan? Mitä? Uijasko omassa kusessaan? Vittu mikä tyhmä homma. Oi vittu. Ai vittu! Joo oikein! Mä saatana homma. Mä lähetän Sonille viesti. Ai vittu! Ai vittu! Tää ei toimi. Ja vittu sun ai vittu aina. Mora! Murauksi siihen sitten. Vittu homma Sony saatana. Mennään mä lähetän Sonille viesti. Mä usun tohon. Oi saatana! Mä lähtin 82 viestin. Riannaa vähän. Anna my umbrella. Elaa. Anna my umbrella. Elaa. Anna my umbrella. Elaa. Anna my umbrella. Elaa. Ai vittu. Anna my... Mä sanoin et se on mora. Hei Venä, jääks kuvaamaan takaperin? Tuo on kuvaamaan persi. Anna mä ihan umbrella. Ai vittu, älä teki mun persi. Ei vittu mun jalka. Anna mä umbrella. Elaa. Vasta! Vittu! Ai! Anna mä! Ampa vittu Ville vaan! Saatana sote varjo homo! Vittu Ville saatana! Vittu homo! Saatana! Mun sateenvarjo alla! Mä menen YouTubeen. Tuon YouTubeen. Kirjoita taas Hardcore Mob Player. First time drunk.